lähdetään menee. Juu, lähdetään. 40 sekkaa etuajassa. Ei haittaa mitään. Elikkä tossa on toi lähtö, niin heti missä on Iso tietä. isoa tietä. Päähän. Tien mukaan päähän. Tien mukaan päähän. Ja sitten
meetkö sekaisin, jos katsot, että kauan meidän olisi paljon meillä on ajoajat tähän mennessä? Monta minuuttia, ykkönen ja kakkospiste. Joo, monta. 5 minuuttia. Joo, ollaan ihan hyvässä. Joo. Ja sitten ilman katsoo tästä. Joo. No niin, mä en enää. Nyt mennään tarkasti, ajoista ei väliä. Ja nyt taittaa sulla hyvin tiukan. Eli ei ollut tarkoitus, että se... Joo, eli tullaan pyöreästi tähän. Joo, tullaan. Jes, Nyt on suoraan tehdään. Mulle ja vaihto. Joo. Sitten. Sitten päähän ja siitä mulla. Tien mukaisesti. Tien mukaan. Joo. Sitten taas kun tää keventyy, niin siitä mennään mullekin rajaton. Joo. Ja sitten me lähdetään siitä niin Joo. mennään tänne ja siitä tosta mulle. Joo, tästä sulla. Joo, ja sitten. Sitten mennään tänne ja Rois ei ole noin tiukka. Mut se ottaa alueen rajaan kiinni. Eikö se ota? Kato toi noin, niin se on ihan täällä rajassa. Katsotaan noi kyltit, mitkä tuolla on. En näe noita. Mikä toi on? Onks toi 90? Joo, otetaan sekin. Mutta mikä tää on? 34. Sitten. Sitä taittaa sulla. Joo, sitten. Vähän sen suoraan. Eli ei mennä tuonne uralle. Joo, eli täällä, mutta ei ihan reunassa. Joo, joo. Vähän sulla. Tässä ei oo oikein perus, joo, sitten. Kohta pitäisi tulla joku ura tai... Joo, joo, niin. Se me mennään sille, että täältä sulle Mulle näytös. Toi, joo. Se on. Olisiko tosta? En oo ihan varma. Onko tässä mitään pystykylttejä? Näytäs nyt, miten se meni. Pääsekö itse kartalle? Pääsen, me ollaan nyt vähän niinku tossa kurvissa. Joo, niin sitten. Suoraan. Eli tämä. Joo, ja missä on vasta? Joo, sitten. Siinä sitten mehän lähdetään sitten, missä me ollaan nyt tossa. Niin me lähdetään vähän niinku etuviistoon tonne. Eli tänne. Sitten. Se konttu pitäisi takapiikki sulla. Eikö kuulis? Tänne. Juu, tänne. Joo. Lähdetään tänne päin ihan suoraan, ihan suoraan. Tänne menee kohta. Tästä näin. Ei voi mennä kylttejä vastaan. Voisiko mennä tosta? Eli missä me oltiin? Joo, hetkinen. Sä ajatat väärinpäin tää. Kato, sä tuut tota uraa. Meidän pitäis mennä täältä kautta. Meidän pitäis olla tuolla kauempana. Eli me otetaan noin kyltit. Saatko nyt? Juu, sain 5. Joo. Sitten? Mennään tosta. Me lähdetään nyt tänne. Joo. Ja sitten? Joo. Sitten? Siellä. Joo. Eli olet tää lenkki on menikö se oikein? Tästä? Ei oo vielä tästä näin. Nyt se 90. Joo.
Tuossa oli 15 minuutin jakso. 14. 14 minuuttia ja meillä oli 06. Meidän täytyy olla vasta 20 siinä. Okei. Joo. Ota lähetys. Oliks nyt varmaan? No eikä se enää hyödytä. Mitä? Voi vittu, ja tää nyt ehmitti meni pois. No ei se mitään. Siis ei hyvä. Monen minuutin jakso se oli? Tämä 14 minuuttia. Joo, ja kato, mä voin 06 lähtö. Juu, ja meillä olisi vielä... Juu. Ei oteta hirveitä ennakoita tästä. Juu. Menihän se nyt hyvin. Se meni hyvin. Se vähän otin liikaa vauhtia, että mä koitin päästä noista vähän ohi, mutta ei me sit päästä. Ei se mitään, ei se mitään. Hyvin lähti menee sulta. Kyllä. Joo. Ei mitään paniikkia. Mm. Siellä on sivu. Joo. Mä vähän katoin, että ihme. Joo, rupee sä vaan lukee jo. Mikä on tullainen tekemässä? Kolme hälli. Niin, Mennään tonne. Okei. Oliks tää nyt sitten, mitä se ajomääräys sanoo, että otetaanko me tästä sitten se Plus 2. +2? Merkkasin noihin. Joo, eli 22 lähettä. Joo. Ei sieltä nyt varmaan tule muita. Joo. Totakin niin laitettu. Se ei oo helposti. Täällä olisi minuutti. Joo, ei me nyt lähdetä ottaa sieltä ennakoita. Joo. Ajatit sä muuten ton 5-6 väli? Ajatin. Siinähän me mentiin tossa toi takapiikki. Ja tossa toi Joo. etuviistoni. Hetkinen. Ajatin Joo, tossa joo. takapiikki. Okei. Kyllä se mutta siinä ajata. Mä merkkaan sitten 19.20. Joo. Joo, ja nyt sitten, miten me lähdetään tästä? Me lähdetään tosta niinku, tota isoa tietä tossa. Joo, mutta mennäänkö me tonne ihan reunaan ja kärryn taakse? Ja... Ei me mennä kärryn taakse. Mut tossakaan ei oo mitään, niin mä melkein ajatin tuolta kärryn takaa. No jos sieltä toi näyttää, että ei mennä ihan kiinni. Niin Joo. Viistonnissa näyttää, että siinä jää tuolla saman tien. Vielä noin 7 sekkaa. Päästään siihen viereen vapaaseen. Ja leimattu. Joo, hyvä. No, sitten. Sitten suoli. Ja tietä. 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 Joo. Ja muu. Joo. Ja sitten. Sitten päähän. Eli risteys tulee tuo. Risteys tulee päähän. Ihan tien mukaan. Tien mukaisesti. Joo. Me käydään tuolla ihan rajoilla. Kummalta reunoja kierretään? Kyllä mennään yleensä mun puolella reunassa. No niin.
se heti sitten? Ei oo tällainen. Ei oo tämä? Ei oo. No, tuleeko siinä kohdalla muuta risteys? Ei tuolla on kai. Onko tässä? Ei oo vielä tästä. Joo, tästä. Tulle. Ja mitä sitten tapahtuu? Sitten me lähdetään. Oliko se peitetty sitten tuohon vastaan takaporelle? Tähän meinaa puolella. Me mennään kilsa. Ja siinä vaihtoehto. Joo. Eli Mukana. nyt tulee sitten tuolta takapiikki tulee suusta. Näkyykö? Näkyy Joo. ihan pienen. Joo, taittuu mulle. Kompataanko minun kautta? Ollaanko varmasti oikealla tiellä? Ollaan tuolla. Tässä tulee vaihtoehto. Missä? Tässä näin, kun tuossa tulee tää käänne. Käännä tästä näin. Tästä? Koulupuolella. Tää sopis kyllä siihen. Näet. Tommonen mutka. Joo, mutta ei me olla nyt oikeassa paikassa. Joo, ei näytäpä se aikaisempi se. Oota 778. Joo, sä käännätit tosta. Oho. Oho. Eikö se oo? Siis mihin mennään? Se on tuota, nyt on tästä vielä vähän suoraan. Tuosta tieltä. Semmoinen bussipysäkki. Tosi loika. Tässä on joku semmoinen polku. Näytäs nyt, miten me tultiin
Toi on toi taitos. Mikä taitos? No tossa oli se pieni, kun sanoin. Joo, eli tonne, joo, selvä. Eli se on varmaan tää. Eli tuota vie päiväaatteen. Mennään summasta. Joo, mennään. En pystynyt yhtään sanoa. Niin. Vittu miten hankalasti. Kato vähän kelloa. Joo. 2850. Paljon. Älyttä. Niin. 2857. 19, 28. Noniin. Sitten. Nyt tästä takaisin mulle. Ja sit sulle. Oot tiellä. Niin. Onko? Tosta noin sulle. Trukka vai? Eli onko se tämä? Joo, mennään tuolla seuraavastakin kyltiksi. Joo, tämä. Joo, Sitten mulla. Joo. Joo. Nyt ollaan äskeisen menoristi siinä kohdalla, missä mentiin tonne Mulla sisään. sitten sen pitäisi sulla noin. Tästä. Terävä. Pitäisi olla sulla niinku etupiisi. Näytös. Joo, ei mene kyllä. Joo, pitäisi tulla tuolla. Ei pääse, ei. Eli olisiko se sittenkin ollut tuolta, kato. Perkele. Tuleeko sä? Eikö kun mä sitten täkätä tonne. Oliko tää nyt? Toihan on niinku jyrkkä. Tossakin niin se on voinut tulla tuolta noin vähemmän jyrkkänä. Niin, eikö siitä mennä sitten... Siitähän mennään yli suoraan. Joo. Eikö mennä? Mm. Eli siitä jotain. Pahan päin. Eli täältä kun me tullaan. Eiks niin? Ja sit sä halusit mennä tosta. No mä menen nyt poikkeuksellisesti tähän. Perkele mä tahtin tulla liian kaupaksi. Ja tästähän piti niinku päästä yli suoraan, eiks niin? Joo. Ootas nyt, missä sä oot? Me ollaan nyt tällä kartalla. Niin, mutta missä kohdassa? Me ollaan nyt menty toi. Joo. Olisiko se sit kuule tää? Ja tän? Joo. Noniin. No niin, ja sitten etuviisto sulle. Joo, joo. Joo, Sitten mennään aika päähän. ihan tätä keskiuraako. Keskiuraa ja sit kohta tästä on vähän tämmöstä T. Noin. Niin. Ja sit sulla. Terävänä. Kö? Melkein 9. Ei ihan. Vois olla tosta. Tästä lähtisit niinku tänne. Juu. Joo. Sitten. Tässä on roskajaa sulle. Näkyykö? Ei oo merkittynä. Sitten. On merkittynä. Sitten me mennään Ja se- suoraan tosta noin sitten mulle. Pysy oikealla kartalla. Juu. Tästä näin sit mulle. Noi tulee vastaan siitä. Ollaan nyt menty tosta noin. Ja me pitäis tosta noin mennä. Niin me mennään tuota kauemmasta. Eiks mennä? Kato kun noin tulee, niin meidän pitäis tästä pudota niinku vaan. Pudotaanko me sit? Päästäänkö me tästä mukaan yli suoraan? Ei vittu, noi tulee vastaan. Eli Elikkäs niinku. tossa oli toi roska, siitä roskalta me jatketaan vielä yli suoraan. Mä menisin ehkä enemmän tänne. Ja rupeaisin täältä kattoo sitä Tosta voi tulla.
pois meno, mutta ei tääkään nyt kyllä, ei oo tämä. Mä veikkaan, että meidän pitäisi olla tuolla alempana. Mä veikkaan, että meidän pitäisi olla tuolla. Ja sitten tästä vähän. Niin, ottaa kartalla. Joo, alueen reunassa ollaan. Joo, ja sitten ollaanko ihan reunassa? Ei. Joo, sitten? Sitten mulle uudestaan. Miten tiukka? Etuviistampi. Eli onko tämä vai tonne? On se kyllä tämä. Noniin. Ootko kartalla? Olen. Joo. Sitten? Tätä itse on. Joo. Mitä siinä tapahtuu? Siinä tulee semmoinen mulle hetki. Eli siis mennäänkö me tonne ylös? Ei mennä ihan niin jyrkkää. Niin. Se on vaan mulle ja sit tosta mulle. Tästä mulle. Eli tätä pääuraa. Juu. Joo. Sitten? Sitten tohon niin. Tästä mentiin kilttiä vastaan. No mut tosta noin kun tultiin. Me tultiin tosta. Ja mut niinku tänne alueelle. Niin. Alueellehan niin siinä vaihtopistessä. Ei me nyt olla oikein. Ei me olla siellä nyt. Joo. Näyks. Eli millä kartalla ollaan? Tällä. Joo. Ja missä meidän pitäisi olla? 9. Tässä on toi niin. Joo, mutta ei me olla, kato ei toi oo se ura. Ei. Ootas nyt jotain, siis tuolla me käytiin, ei me olla nyt kyllä, ei tultu yhtään oikein. No, nyt vaan kartalla. Eli mistä sä putosit? Eli näytä missä oli se roska. Roska on niinku varmaan toi jos se on meidän. Eli tosta me tultiin. Eihän me tämmöstäkään oo. Eli kun täältä me tultiin täältä. Joo, tossa olisi sit toi. Nyt me ei olisi pitänyt mennä tuonne. Joo, okei. Okay. Tätä. Okei. Eli pääsitkö siitä? Juu, elikkä se on tää suora. Joo. Sitten Mm. toi etuviisto sitten tuolta. Nyt ollaan uralla. Ja sitten kiviä sulla. Juu, ei. Joo, sitten. Sitten mulla on tämmönen. Nyt ollaan jatilla. Juu, meidän pitää mennä tosta niin. Okei. Tästä ennen jatkia. Tosta noin. Joo, ja sitten. Sitten kun mä tohon noin tohon puolelle. Joo. Se vaikuttaa mulle. Hyvä. Sitä polkua. Ja sitten. Sitten me mennään aateen yli. Eli sit mennäänkö me Ei, suoraan. Eli tietä. Joo. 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 Seuraavasta. Mennään vielä. Tästä. Ei mennä. Joo. Tästä lähti etuviisto mulle. Juu, toi on se, niin me mennään tosta seuraavasta. Kato. Meneekö näin kauaksi? Täältä taas takaisin. Mitä? Ei se mennä näin kauaksi. Eikö? Ei. Jos menee toi tie tosta noin, niin ei voi ottaa näin. Näytä. Mistä me tultiin? Tultiin tosta. Juu, ei. Mehän tultiin ihan hevon pitkäksi.
Noniin, sitten. Sitten tehdään tolleen, mennään niin. Otetaanko sulle? Joo, tästä mulle. Joo. Joo, sitten. Sitten me mennään tosta mulle. Tielle. Joo, tielle. Joo. Ja sitten tosta sulle. Tästä mulle. Joo. Sitten. Noin. Eli toi otetaan. Niinkö? Joo. Joo, ja sitten me kiivetään sen jälkeen tosta noin, niin kiivetään tonne ylös. Joo. Sitten monta vaihtoehtoa. Mennäänkö suoraan alueelta yli? Sulle. Pysytään alueella. Pysytään. Noniin. Sitten. Mennään tosta noin, täältä näin kierretään. Eli sulleko vai? Sulle. Mistä mulle? Se tehdään vaan semmonen Päällä U. Okei. Päällä U. Joo. Ja sit tännekä. Joo. Onko näin? Joo, ja sitten tosta pois. Eli me tehdään iso U, niin? Joo, mitä mä nyt saat kauemmasta uusta. Eli mistä? Niin. Täällä missä pidempään. Joo, ja sitten mulle. Joo. Ei mulle tästä. Joo. Sitten tosta Joo. noin. Joo. Ulos. Joo. Sitten. Sulle. Joo. Ja sitten sä tait mennä tonne päähän ja laittaa mulle. Laittaa mulle. Ja mulle. Joo. Sitten. Ja vaihtopiste. Joo. Mun pitää vähän nyt katsoa tosta. Elikkä tossa on toi kohta. Otetaan tästä ton mulle. Ei vielä jätin. Ei. Sitten me mennään tästä pistepäästä menemään. Mennään tästä. Tästä sulle. Jotenkin pitäis päästä menemään. Nyt mennään tosta. Tossa on toi kohta. Mitä pistepeliä sä viet nyt? 10-11. Missä me ollaan? Me ollaan nyt käännytty tuolta. Niin, mutta onks me tää lenkkiä ei ollenkaan täältä? Ei, kun mä pitää ekana käydä tämä. Eli 10-11 roskan takaa sitten. Okei. Eikö me oo tästä taas tonne ylös? Niin. Noustaan tuosta ylös. Joo. Ja sitten. Sulle suoraan. Nyt mennään tänne päähän ja sit sulle. Nyt sulle mennään. Ei mennä vielä tästä. Sulle vielä. Me mennään sitten tosta noin. Tossa kun on toi niin mulle. Tosta noin mulle. Sit sulle. Tänne. Joo. Ja sitten tästä mulle. Sulle. Sitten. Sitten mulle. Ei voi. Ei voi, ei oo muuten vielä, ei oo. No nyt mennään suoraan. Ja sit Ja tästä mulle. joo. Joo. Sitten. Nyt suoraan ja sit tosta tee suoraan. Joo. Uraa. Sitten. Sitten me mennään tuonne päähän. No ihan taas. Niin. Täältä. Joo. Sitten me mennään Niin. tuonne tielle. Oisko? Näytäs missä ollaan taas. Ollaan nyt menty toi tosta. Eli tämä näin. Juu, niin se on sit sulle. Eikö se on mulla? Ja tullaan. Täällä siellä kätiin.
Se vaikuttaa lähdössä. Kato aika. Ai. 19.43. Joo. 4, 3:30. Onko +2? Ei oo plus. Eli siellä on sitten tullut leima. Lähdetään lähtee 4:4. Ne ei kyllä nyt käynyt leimaamassa. Meillä on tossa näyttää siltä. Tää näyttää mulla kartassa, että jatki 2:8. Joo, mutta mihin päin me jatketaan sitten? Jatketaan tässä sit sulla. Joo, no niin. Eli noin lähti nyt kyllä väärin. No ei se mitään. Me ajetaan omaa kisaa ja... Lähdetäänkö 4:5? Joo, lähdetään vaan. Mä tästä sulla sitten poistetaan tuota luota. Ootko mukana? Olen. Ja mulle. Poistaa. Tästä lähdetään mulle. Joo. Olet mukana, mihin jatkuu. Olen. Ja tässä on tämmönen iso risteys. Muuten on tää nyt kakkara. Tossa on toisin. Joo, lähdetään tästä suoraan. Tuonne päin. Mennäänkö minkä verran? Eli mennään nyt isosti. Oliko se siihen risteen?
Ei mennä tuonne pihaan. Ei mennä, ei. Joo. Tämä on vähän niin kuin, mutta vidinä jatkuu tänne. Joo. Joo. Sitten oli mulla. Joo, suoraan tien loppuun asti. Joo. Ja ihan pysytään keskellä tietä. Ei sitä käydään. Tässä. Tosta lähtisi jo vetävä tuonne pihaan. Onko varma? Eli otetaan kovin rakennukseen kiinni. Ei kohdata täällä. Kyllä. Kato numero. Mä en näe missä helvetissä. 11. Oliko? Oli. Joo, en yhtään nähnyt. Hyvä. Mä sen just Joo. Tästä näin. Tietä. Joo. Kiekulta. Joo, tulee tosta pikkuista. Joo, pyörii suulla. Joo. Seuraavaksi tulee iso Joo. Siitä. Nyt lähdetään. Mulla on moottoripyörä. Iso on mulla. Ja mitäs siinä tapahtuu? Siinä on Sori, nyt oli lähettävä. Ja mitäs sitten?
Risto tulee Suukkasilla rakennus. Ja siellä rupeaa taistaa mulle. Ja sitten tulee risteys Suukka. Joo, ja siitä jatketaan suoraan. Jatketaan suoraan. Joo, ja ihan tien mukaisesti. Joo. Linnun tietä. 2,5. No tässä on nyt rakennus, pitkä rakennus tien mukaisesti. Sinun puolella sen jälkeen tulee vähän nyt risteys Suukka. Joo, ja tässä mennään vähän siksaan. Hyvä. Metsä mulla. Ja tie rupee taittaa selkeästi mulle. Joo, tää mulla on tossa aika kiinnittävästi peltoa ja tie rupee vähän pyörittää sulle. Joo, tossa tulee noin 100. Näin ja sen jälkeen tie taittaa selkeästi sulle. Tää vähän mielikuvaa. Katsoa, että kauanko meillä oli ajoaika tähän siitä kun me lähdettiin. Eli siitä kun me lähdettiin tälle jaksolle. Niin 18 minuuttia sitten lähdettiin. Tää? Näytös. Ja 3. jakso. Ei kun hetkinen, eikö mä, mitä pisteväliä me nyt ajetaan? 16-17. 16-17, eli tää on 18 minuuttia. Joo. Tuohon tulee viestää, eli 03 vasta jatille. Eiks niin? Joo. Joo, no niin, hyvä. Hyvä. Sitten 17-18 on missä? Se on tossa. Joo. Okei, nyt tulee... Tossa pitää olla tarkkana tuolla. Tulee joku yksi kyytti. Mä oon nyt vähän pahasti tässä,
ihmettelinkin, kun voi välillä myssy kaatana silmille. No joo, ja tosta on ihan kohtila. Mistä? Tosta. No, No joo. paljon siinä on jäljellä. 0,9. Sitten se on täynnä. En mä oon ihan varma. No, siellä on sitten se mitä on. Joo. Koska eikö sieltä loppu akku niitä? Niin. Meinaa me ollaan just menossa riuttoon. No joo, no ei se mitään haittaa. On tässä ollut tätä ihan hyvä. On. Hyvinhän tää on mennyt sut tosi. Joo, se oli se yksi pyöritys. No, se oli vaikea. Joo. Mä pidin vähän liian kova vauhdin. Mm. Pistetään minun syyksi. No joo. Tää vaan. Vielä 2 minuuttia. Joo. Eli mä pistän jo tuon. Nyt rupes 20. Mä otan näitä vähän pois. Joo. Tarvitko ryyti? Juu. Joo, nyt kun jos annat pääsee muuhun. Kiitti. Mä otan jo toho. Otatko vielä? Join jo. Sain joutua. Hyvä. Sittenhän me lähdetään tonne. Tässä on toi. Tää on niin jako niinku yhden puolella. Tuolla toi muu. Joo. Me mennään tää nyt niinku periaatteessa perinteisiin nähden niin väärinpäin. Niin ennenhän käytiin, ennen sitä mentiin Monttuun eka. Nyt me mentiin Tanskalalla. Joo, ja sitten varaudu, kato nyt jo karttaa etukäteen, mä otan meille lähdön 04. Joo, tässä on kuvioraajaa sitten. Tässä on kuviorajat. Joo. Piperrystäkin. Se pitää niinku... Tuolla on tää korvapusi. Tuolla on ne pusikot. Mä otan 50 meille. Joo, siitä vaan. Se oli siinä. Niin, me otetaan tästä vaan ulos. Joo. Eli me otetaan 20.04. 4 lähettää. Joo. Tää rivahti taas. Vielä on kortissa tilaa. Sitten joo, hahmotas vähän aluetta. Joo. Mä niinku pystyn sanomaan tän seuraavan pisteen väliin. Ja hauska kun nää on pistänyt tää eli vähän niinku väärinpäin. Mitä? Toi leimaus tosta. Noniin, sit. No niin, ja sitten me mennään laittaa tuolla Ennen tätä puuta vai puun jälkeen? puun jälkeen. Ottaisin vähän suuntaan Niin. Eli tosta tietä. Tietäkö? Joo. Joo. Sitten tuota tietään ja sitten lähtee vähän. Eli mennään tätä mukkaan reunaa. Tästä mennään ja otetaan tämä. Hyvä. Sitten. Sitten me
mennään tonne ihan Kuviorajaan. Joo. Mennään rajaan. Ja sitten Tänne ja sitten ollaanko ihan reunassa? ollaan. Joo. Sitten mennään, täällä on toi pusikko, niin se menee Käskulle. Se iso. Eli tästä jo. Ja sitten siinä on jostain paattia tästä läpi menemään. Niin, ei mennä vielä. On siinä 2 mahdollisuutta. On varmaan. Mennään myöhemmästi. Tässä on, tää olisi niin kuin tyhjä. Mennään tästä. Katos vähän näkyy. Ei oo mitään. Joo, sitten Mulle. sulle.